Laita nyt tykkäys tälle videolle, jos sä tykkäät Minecraftista. No niin, eli moroa kaikille söhöke täällä. Tervetuloa taas pitkästä aikaa uuden Minecraft-videon pariin. Tänään videon aiheena olisi tosiaan 8 asiaa sinä saatat tehdä väärin Minecraftissa. Ja tosiaan, anteeksi kaikille teille, jotka otitte viikonloppuun mut uutta videoa, koska mun piti upata tosiaan viikonloppuna tää video teille, mutta mulla oli vähän ongelmia YouTuben kanssa, eli tosiaan mä en pystynyt tallentamaan mitään asetuksia mun videoihin. Mun pikkukuvat ei muuttunut, mun asetukset ei muuttunut, mun niinku descriptionit ja semmoset ei muuttunut. Mä en tiedä mistä se bugi johtui, mutta nyt vihdoinkin tää bugi on niinku korjattu. Mä testasin sitä nyt tosiaan vähän aikaa sitten toisella videolla. Nyt se bugi pitäisi olla korjattu, eli kun tää video tulee teille niinku näkyviin, niin tässä pitäisi olla oikea kuva, oikea nimi ja niin edespäin. Kaikki pitäisi olla nyt kunnossa. Mut tosiaan, tässä videossa mä tuun käymään läpi erilaisia asioita, joita suurin osa meistä pelaajista, mukaan lukien myös minä, tehdään joskus väärin Minecraftissa. Varmasti moni teistä tämän videon katsojista on pelannut Minecraftia todella kauan, ja te tiedätte varmasti tässä pelistä todella paljon, mutta olit se sitten pro-pelaaja, noobi, todella kokenut pelaaja tai todella uusi pelaaja, niin siitä huolimatta suurin osa meistä tekee välillä virheitä peleissä syystä tai toisesta. Ja tässä videossa mä tuun tosiaan käymään läpi 8 todella yleistä virhettä, jota suurin osa meistä pelaajista tekee. Ja mä tuun kertomaan teille, mitä te voitte välttää näitä virheitä ja mitä teidän kannattaa tehdä, ettei näitä virheitä synny tulevaisuudessa. Ja meillä on tämän videon kuvaushetkellä 49 104 tilaajaa YouTubessa, joka on oikeasti aivan mahtavaa ja aivan uskomatonta. Eli kiitos kaikille teille, ihan jokaiselle teistä, todella paljon. Kiitos todella paljon kaikille teistä. Olette oikeasti kaikki aivan mahtavia. Ja hei, jos sä oot uusi mun kanavalla, niin tervetuloa mun kanavalle. Toivottavasti viihdyttää videon parissa, toivottavasti viihdyt myös muiden videoiden parissa. Muista tilata mun kanavaa ja laittaa ilmoitukset päälle, niin sä et missä yhtäkään uutta videota koskaan. Tässä kuussa tulee vielä pari videoa multa, mutta ensi kuussa, eli marraskuussa ja myös joulukuussa, tulee joka päivä vähintään yksi video ja joinain päivinä jopa 2 videota multa. Ja mä lupaan teille, että ette halua missata yhtäkään uutta videota. Eli laittakaa ihmeessä kanavan tilauksen ilmoitusten kerran, jos ette sitä vielä ole tehnyt. Ja hei, mulla on kaikille teille tätä videoa varten pikkuinen minipeli, tätä niinku minivisa. Eli mä oon pilottanut tähän videoon johonkin kohti salaisen Minecraft-timantin, jonka te voitte etsiä. Ja jos te löydätte sen salaisen timantin tästä videosta, niin kommentoikaa alas, missä kohti videota näitte sen, niin mä tuun vastaamaan teidän kommenttiin ja laittamaan myös sydämen teidän kommentille. Eli tää timantti on todella vaikea löytää, ja ei, tää ei ole mikään perustimantti, mikä näkyy vaikka maassa tai mun inventorista missään muuallakaan, vaan tää on semmonen speciali timantti, missä lukee, että onnea löysit salaisen timantin. Eli jos te näette semmoisen kohan, missä lukee löysit salaisen timantin, niin silloin te tiedätte sen, että te olette löytäneet sen salaisen timantin, jonka mä pilotin tähän videoon. Ja sori kaikille tästä pitkästä alkuhypinästä, mä tuun lyhentämään näitä mun alkuja myöhemmin mun uusissa videoissa, mutta mulla oli vaan niin paljon kerrottavaa teille tähän videon alkuun, että sen takia tää ehkä vähän meni pitkäksi tää alku. Mutta nyt lähdetään suoraan itse videoaiheen pariin. Numero 8. Väärät työkalut. Suurin osa meistä Minecraftin pelaajista, mukaan lukee minä ja varmaan myös sinä, tietää se, että Minecraftissa on todella paljon erilaisia työkaluja, joista jokaisella on oma käyttötarkoitus ja tietty tilanne, missä sitä työkalua kannattaa eniten käyttää. Vaikka suurin osa meistä pelaajista tietää ihan tarkalleen sen, että mitä työkalua käytetään mihinkin asiaan, niin siitä huolimatta suurin osa meistä pelaajista tekee työkalujen kanssa virheitä aika ajoin. Näitä virheitä on paljon erilaisia, mukaan lukien se, että käyttää vääränlaista työkalua, väärästä materiaalista tehtyä työkalua ja niin edespäin. Elikkä, jos haluat olla mahdollisimman hyödyllinen ja tehokas Minecraftin pelaaja, niin sinun pitää tietää todella hyvin se, että missä tilanteessa käytetään minkälaista työkalua ja missä paikassa käytetään minkälaista työkalua ja niin edespäin. Okei, tässä on pari esimerkkiä. Monstereita vastaan yleensä käytetään miakkaa, farmeihin käytetään kuokkaa tai lapiota, puihin käytetään kirvestä, hiekan tai vaikka saven kaivamiseen käytetään lapiota ja niin edespäin. Ne on ihan perusasioita, minkä suurin osa varmasti tietää, mutta tästä huolimatta moni pelaaja tekee virheitä tässä asiassa välillä. Ja toinen juttu, mikä on todella tärkeää, on se, että jos ei ole ylimääräisiä timantteja, niin ei olla tuhlaa timanttikirvestä tai timanttihakkua ihan turhan päin. Eli jos sulla on varaa tehdä vain yksi timanttikirves tai vaikka timanttihakkuu, niin älä tuhlaa sitä timanttihakkua mihinkään cobblestonen hakkaamiseen tai kiven hakkaamiseen, vaan säästä se tärkeämpiin tilanteisiin, mukaan lukee niinku timanttien etsimiseen, obsidianin hakkaamiseen, parempien orejen tai malmien hakkaamiseen ja niin edespäin. Numero 7. Halvempi Nether-portaali. Kaikki varmaan tietää, mikä Nether tai Horna on tässä pelissä. No mä kerron teille nopeasti. Horna tai Netheri on tosiaan tämän Minecraftin oma versio NS Manalasta, ja se on semmonen paikka, mikä on oikeasti aika pelottava. Se on pelottava monstereita, se on aika pimeetä, se on pekkää laavaa ja horna kiveä. Ja se on niinku vaan ylipäätään aika creepy paikka ainakin mun mielestä. Entä teidän mielestä, laittakaa kommentti tohon alas. Mut okei, tämän videon aiheena ei ole keskustella Netheristä tai siitä, minkälainen se paikka on, vaan tässä mä tuun tosiaan puhumaan enemmän siitä, että mitä te oikein päästä sinne Hornaan tai Netheriin sen Nether-portaalin avulla ja minkälaisia vinkkejä mulla antaa sen Nether-portaalin rakentamiseen. Elikkä tosiaan, tuommoisen kokonaisen Nether-portaalin rakentaminen vie tosiaan 14 obsidiaa niin sulta yhteensä, mutta
Tähän on olemassa pikkuinen kikka. Eli kun sä oot rakentamassa semmoista Nether- tai Horna-portaalia, niin sä voit jättää ne kulmat rakentamatta ihan kokonaan, jolla sä voit säästää yhteensä 4 obsidiaania, joka voi helpottaa sua todella paljon ainakin alkupelissä. Eli kun sä saat vihdoinkin tehtyä sen timanttipikauksen tai timanttihakun, niin koita pitää mielessä se, että tätä portaalia varten tarvii vain 10 obsidiaania, eikä 14. Eli sä voit ihan vapaasti kerätä 14 obsidiaania, tai jopa enemmänkin, mutta tää portaali itsessään ei vaadi kuin 10, eli ne loput obsidiaanit voi käyttää vaikka enchantment tableen, ender chestiin tai vaikka johonkin muuhun tärkeiseen asiaan. Jos sä aiot käyttää noin ylimääräiset obsidiaanit vaikka ender chestiin tai ääriarkkuun, niin muista se, että ääriarkku vie 8 obsidiaania, joka meinaa siis sitä, että sun pitää vielä jostain hankkia 4 ylimääräistä obsidiaania. Numero 6. Zombipossumiehen lyöminen. Kuinka moni teistä tietää sen, että mitä tapahtuu, kun lyö tämmöstä zombipossumiestä tuolla Hornassa tai Netherissä? Laitakaa kommentti, jos tiedätte. Jos sun vastaus oli jotain semmoista, että ne hyökkää sun päällä, jos sä lyöt niitä, niin sä olit ihan oikeassa. Elikkä onnittelut siitä. Mut tosiaan, siitä huolimatta, että todella moni meistä pelaajista tietää tasan tarkkaan sen, että mitä tapahtuu, kun lyö tämmöstä zombipossumiestä, niin jostain syystä, joko me tai meidän kaverit onnistuu vahingossa tai ehkä tahalteenkin lyömään niitä zombipossumiehiä aina silloin tällöin. Ja se on oikeasti todella paha asia, jos niin sattuu tapahtumaan huonolla hetkellä. Elikkä, vaikka sua kuinka kiinnostaisi tietää se, että mitä tapahtuu, kun lyö tämmöstä zombipossumiestä, niin ei kannata tehdä sitä koskaan. Kun sä lyöt semmoista zombipossumiestä, niin sillä samalla hetkellä jokainen zombipossumies siinä sun maailmassa muuttuu aggressiiviseksi sua kohtaan. Se on oikeasti todella paha asia, koska ne voi piirittää sut todella helposti ja niistä ei tule ikinä epäaggressiivisia vaan. Niin kauan kun sä oot elossa sun Minecraft-maailmassa, niin nämä zombipossumiehet tulee olemaan todella vihaisia ja todella aggressiivisia sua kohtaan. Joten kun te menette Hornaan, niin älkää menkö lyömään noita zombipossumiehiä missään nimessä. Numero 5. Enemmän villaa lampailta. Jos sulla on vaikka lammasfarmi sun talon vieressä, tai sun talon vieressä vaan niinku muuten vaan todella paljon lampaita, niin on todella tärkeää se, että sä käytät keritsimeä tai saksia, etkä vaan suoraan tapa niitä lampaita, koska jos sä tapat ne lampaat niinku ihan kokonaan, niin niitä ei enää ole sillä alueella yhtään, niin silloin voi olla aika vaikea saada sekä ruokaa, että myös ylimääräistä villaa. Numero 4. Takka puutalossa. Takat on ihan kiva asia sekä oikeassa elämässä että Minecraftissa, mutta on todella tärkeää, että miettii tarkkaan sen, että mihin paikkaan tämmösen takan oikein pistää oikeassa elämässä tai peleissä. Me itse mikä oikea elämän rakentaja en ole, joten mä en hirveästi olisi niinku rakennusytystä tiedä, mutta normaaliin puutaloon voi varmasti rakentaa oikeassa elämässä takan, jos on vaan tehty oikein. Mutta yksi pahimmista asioista, mitä voi tehdä Minecraftissa, on se, että tekee puutalon takan, koska 100% varmuudella se liekki sieltä takasta tulee leviämään niinku muualle sinne taloon, ja se oikeasti on mikään hirveän kiva asia mun mielestä, koska jos sä teet takan puutaloon ja lähet vaikka pois sen talon luota vähäksi aikaa, niin kun sä tuut takaisin, niin se koko talo voi olla niinku ihan liekeissä ja palaa niinku ihan tuusan nuuskaksi. Joten ei kannata alkaa tekemään minkäänlaisia takkoja tai muutenkaan tulee liittyviä asioita mihinkään puutaloihin. Numero 3. Timanttien väärinkäyttö. Okei, tehdäänpä pikkuinen esimerkki tähän väliin. Sä oot mainamassa nyt tällä hetkellä timanttia, ja kuinka sattuukaan? Sä onnistuit löytämään 3 timanttia. Mitä sun pitäisi tehdä näistä 3 timantista? Pitäisikö sun tehdä miakka, hakku, kirves, kuokka vai jotain muuta? Laita nyt kommentteihin, mitä sä tekisit itse, jos sä löytäisit vaan 3 timanttia. Tähän ei ehkä mitään niinku kirjaimellisesti oikeata vastausta ole, mutta ehkä järkevin vastaus ainakin mun mielestä ja monen mun mielestä on se, että mitä sun 3 timantilla kannattaa tehdä, on tosiaan timanttihakku. Ja laita ihmeessä tykkäys tälle videolle, jos myös sulla oli mielessä timanttihakku. Numero 2. Suoraan alaspäin kaivaminen. Suoraan alaspäin kaivaminen Minecraftissa on todella tyhmää ja yksi isoimmista virheistä, minkä kuka vaan pelaaja voi tehdä, joten kannattaa kaikin tavoin välttää sitä, että kaivaisi suoraan alaspäin, koska se on A todella vaarallista ja B todella ennalta arvaamatonta, joten et voi koskaan tietää, mitä tulee tapahtumaan, jos se yhtäkkiä alkaa kaivaa alaspäin. Se voi vaikka tippua ravineen, laavaan, monstereiden sekaan tai jotain muuta vielä pahempaa. Numero 1. Pidä koordinaatit muistissa. Tää tässä on todella tärkeä vinkki kaikille teille, ja ikävä kyllä todella moni pelaaja unohtaa tehdä tämän syystä tai toisesta, joten mä muistutan kaikkia teistä, että jos te lähdette vähänkään pitämällä teidän beisistä tai niinku teidän talosta tai mistä vaan muualta, niin muistakaa ottaa talteen teidän koordinaatit siitä paikasta, mistä olette nytten, jotta te ette missään nimessä vaan kadota teidän paikkaa tai taloa vahingossakaan. Eli ottakaa vaikka puhelimella kuva teidän koordinaateista, ja älkää poistako sitä kuvaa missään nimessä, niin silloin te ette vahingossakaan pysty kadottaa teidän taloa tai beisiä. Mutta tosiaan, tää video alkaa nyt olemaan tässä. Kiitos todella paljon kaikille teistä, jotka katsoitte videon tänne loppuun asti, koska olette kaikki oikeasti aivan mahtavia. Ja meiltä puuttuu tosiaan enää alle 900 tilaajaa, niin sen jälkeen vihdoinkin meillä on mun tavoite täynnä, joka on tosiaan 50 000 tilaajaa tämän vuoden loppuun mennessä. Eli kiitos todella paljon kaikille teistä, sekä uusille että vanhoille tilaajille. Ja jos sä vielä jostain syystä et ole tilannut mun kanavan, niin tee se viimeistään nytten, niin sä voit auttaa mua saamaan tuon tavoitteen täyteen. Mä myös arvostaisin sua todella paljon, jos sä voisit tehdä niin. Ja kommentoikaa tuonne alle, jos te löysitte tämän videon salaisen timantin. Mutta tosiaan ensi videossa, jos hengen puolesta, morjes!